matkustelen aika paljon suurkaupungeissa ja sitten valitsen matkakuvista näitä maalausaiheita ja sitten kiinnitän huomiota niissä näihin heijastuksiin esimerkiksi autoista ja ikkunoista ja sitten samalla taltioin aika paljon mun kokemuksia ja niitä hetkiä, joita mä oon viettänyt ulkomaille. Ja sitten mä oon ollut kiinnostunut maailmaan hyvin yksityiskohtaisesti näitä tarkkaan. On aika iso mielenkiinnon kohde myös se tarkkaan maalaaminen. Kun ihan läheltä katsoo, hyvin läheltä, lähes suurennuslasin kanssa, niin sitten tajuaa, että hetkinen, näähän on maalauksia. Ja tulee tietysti valokuva, koska tämä taituruus on viety niin pitkälle, niin se niin kuin on ihan käsittämätön tuo jälki, mihin sä oot päässyt.